Matka Suomesta ja Pirkanmaalta tuonne Hollywoodiin voi välillä olla pitkä, jos ajatellaan, siellä on kuitenkin suomalaisia jonkun verran nähty. Renny Harlin tekee nyt edelleen jonkunnäköistä uraa siellä. Ainakin toistaiseksi näyttää siltä, että suurimmat menestyselokuvat on kuitenkin jo takana. Mutta toivotaan, että uusi tuleminen siinäkin jossain vaiheessa taas lähtee liikkeelle. Näyttelijöitä on välillä nähty amerikkalaisissa TV-sarjoissa ja elokuvissakin. Miten sitten suomalaiset käsikirjoittajat? Se voi olla, että lähitulevaisuudessa Amerikan ihmemaassa ja siellä tarkemmin Hollywoodissa tehdään valkeakoskelaisen Leena Juoperin käsikirjoituksesta elokuva. Leena voitti viime vuoden lopulla kansainvälisessä Page International käsikirjoituskisassa 3. sijan thriller kautta horror-kategoriassa. Kaikkinensa siinä oli useampi kategoria ja yli 5000 osallistujaa, eli todella kattava kilpailu on kysymyksessä. Ja Leena kävi vähän kertomassa, että mitä kaikkea siihen käsikirjoituskilpailuun kuuluu ja mitä sen jälkeen on tapahtunut. Ja nyt on tosiaan tilanne se, että yksi suhteellisen meritoitunut ohjaaja on tuosta käsikirjoituksesta niin paljon kiinnostunut, että on maksanut varausoikeuden ja sitten katsotaan, että jos saataisiin vielä tuottajat kasaan, niin sen jälkeen ruvetaan elokuvaa tekemään. Aika näyttää, milloin se sitten tapahtuu, mutta kun Leena tässä studiolla oli käymässä, niin kysäsin muun muassa sitä, että kuinka nyt sitten Leena Valkeakoskelta päätyi aina Hollywoodiin asti tuohon kirjoituskilpailuun osallistumaan. No se oli aika pitkä juttu, että mä oon pienestä asti kuitenkin aina halunnut kirjoittaa käsikirjoituksia. Mä oon oikeasti pienestä asti kirjoittanut käsikirjoituksia. Ja jossain vaiheessa sitten siinä kasvuvaiheessa niin se kirjoittaminen vähän jäi, mutta sitten kävi tämmöinen onneton onnettomuus 2009 vuonna hiihtolomalla. Menin suksilla ympäri ja katkaisin jalkani ja jouduin 2,5 kuukautta olemaan sitten sängyn pohjalla. Ja sitten kun siinä ei muutakaan tekemistä tietenkään ollut, niin ajattelin, että jospa nyt sitten perehtyisin uudestaan tuohon kirjoittamiseen ja rupesin opiskelemaan sitten siinä netin kautta itse asiassa ihan, että kuinka käsikirjoituksia tehdään oikeaoppisesti. Ja sitten mä rupesin sitä tarinaa kirjoittamaan ja sieltä se kivusta ja jalkasärystä sitten kumpusi tämmöinen hämärä tarina sitten, mikä siinä sitten voisi sanoa, että seuraavan 2-3 vuoden aikana niin aina työn ohesta niin aina fiksasin sitä sitten pikkuhiljaa ja lähti sitten kehittyyn. Ja se meni sitten siihen suuntaan, että musta rupesi itsekin tuntumaan, että hitse, että tämähän on oikeastaan aika hyvä juttu. Ja sitten mä vaan ajattelin, että kun tuommoinen kilpailu on olemassa, niin kokeillaan. Miten sen seuraavan käsikirjoituksen laita muuten on? Onko sinne aihio olemassa jo vai pitääkö taas katkaista jalka jossain? Toivotaan, ettei. Siellä on aika monta niitä. Siellä on varmaan 20 keskeneräistä tällä hetkellä. Ja mä sanon, että kyllä niistä varmaan 5 on sellaista, että mistä voisi tulla ihan hyväkin juttu. Miten sulla on kaikkea muutakin, sulla on oma yritys, jota pyörität ja niin edelleen, mutta miten sä suhtaudut tähän käsikirjoittamiseen? Käykö hyvin, jos jossain vaiheessa siirryt kokonaan käsikirjoittamaan vai aiotko sä pitää tämän sivutyönä jatkossakin? Katsotaan. Mä en osaa sanoa, että mä elän niin kuin aina sitä päivää ja teen aina seuraavaa projektia. Että kyllä mä oon niin kuin miettinyt sitä, että mitä sitten, jos nyt kuitenkin mennään niin pitkälle, että joku lähtee. Ja itse asiassa onhan sieltä jo pyydettykin lisää materiaalia, täytyy tunnustaa. Mutta kyllä tämä oma yritys tällä hetkellä on kumminkin vielä se, mistä se toimeentulo tulee. Niin kyllä se käsikirjoitus on niin kauan aikaa vaan harrastus, kun se voisi sanoa, että lähtee lyömään leiville. Että sitten jos sieltä palkka tulee jonain päivänä, niin sitten täytyy oikeasti harkita sitä asiaa niin kuin vakavammin. Ensimmäisen Oscarin jälkeen viimeistään sitten. No sitten voi ruveta ehkä miettimään sitä, että joko kannattaisi, joo. Näin visioi siis valkeakoskelainen Leena Juoperi, jonka käsikirjoitus Death in a Flower Bath odottaa nyt siis toteutumistaan.